Okei, tervetuloa Blenderin tutorial-videoon, jossa tarkoituksena on näyttää teille, että miten me tämmöisellä Blender-nimisellä ohjelmalla voidaan tehdä sellainen limpparitölkki, jossa on joku itse suunnittelema tölkin pintakuvio ja etikettiä niin edelleen. Eli ensimmäisenä ihan pikaisesti, että mikä tämä tämmöinen Blender-ohjelma on. Eli se näyttää käytännössä täältä, kun se on käynnistänyt. Eli tämä on semmoinen ohjelma, jolla pystytään tekemään kolmiulotteisia juttuja tietokoneella. Eli ihan niin kuin kolmiulotteisia kuvia voi piirtää, mutta sitten sen lisäksi voi myös ihan tehdä animaatioita sitten näistä kolmiulotteisista malleista. Ja nämä animaatiot on sellaisia, yksi hankalimmista asioista, mitä niin kuin tietokoneella voi tehdä, ja vaatii tosi paljon harjoittelua, että saa semmoista kolmiulotteisista animaatioista hienon näköisiä, ja siihen menee hyvin paljon aikaa, että saa yhden pienenkin animaation tehtyä. Ja nyt tässä ekassa videossa niin ei ole tarkoitus tehdä animaatiota, vaan ihan koitetaan vaan piirtää sellainen limpparitölkki ja katsoa, että miten me saadaan se näyttämään kolmiulotteiselta ja niin edelleen. Eli voitaisiin ensimmäisenä ihan vaan tutustua tähän perusnäkymään tässä Blenderissä. Eli itse käytän nyt tässä versiota 2.78, joka tällä hetkellä on ainakin uusin versio. Tässä on aluksi aina tämmöinen 1x1x1 kuutio tuossa keskellä ruutua. Voidaan hiiren rullalla zoomata. Niin muuten tällaisten vasemmassa alareunassa tässä on tämmöinen pieni harmaa laatikko, jossa aina näkyy, että mitä näppäintä mä painan näppäimistöstä. Eli sitä kannattaa tässä seurata. Tässä nimittäin on aika paljon kaikenlaisia pikanäppäin yhdistelmiä tässä ohjelmassa. Ja ne tosiaan tänne vasempaan alareunaan ilmestyy. Eli tässä on tämmöinen laatikko on valmiina aina. No se laatikko voidaan poistaa, kun me vaan yksinkertaisesti painetaan delete ja sitten vahvistetaan tuosta, että kyllä poistetaan. Eli aloitetaan sitten ihan tyhjästä. Täällä on kaksi tällaista palikkaa aina valmiina. Tämä on täällä kamera, eli että mikä siinä meidän lopullisessa renderöidyssä kuvassa tai videossa sitten näkyy, niin se on se, mitä tämä kamera sitten kuvaa tässä. Se oletuksena kuvaa aina tähän keskipisteeseen alussa, mutta me voidaan sitä kameraa siirtääkin muualle. Ja tämä toinen pallura täällä ylhäällä, niin se on meidän lamppu. Eli jotta me voidaan piirtää jonkunnäköisiä kuvia, tehdä niistä kolmiulotteisia, niin meillä pitää olla jotakin valaistusta. Ja se valaistus ikään kuin sitten saa ne kolmiulotteiset mallit näyttämään oikeasti kolmiulotteiselta. Että jos meillä olisi ihan tasaisesti valoa joka puolelta, että kaikki reunat kuviosta näyttäisi yhtä kirkkaalta, niin siitä ei silloin erottaisi niin hyvin, että onko se edes kolmiulotteinen vai ei. Että se näyttää samalta kuin olisi vain paperille tulostettu joku kuva. Mutta että valaistuksen avulla me saadaan sitten näyttämään ihan oikeasti kolmiulotteiselta. Okei, no ensimmäisenä ennen kuin tehdään mitään muuta, niin tämä valikko täällä ylhäällä, jossa lukee oletuksena Blender Render, sieltä kannattaa vaihtaa tämä vaihtoehto nimeltä Cycles Render. Eli tämä käytännössä vain vaihtaa sitä semmoista ohjelmaa, jolla tämä meidän Blenderi sitten ikään kuin tuottaa ne lopulliset kuvat tai videot niistä meidän malleista. Ja tämä Cycles on paljon parempi kuin mitä tämä Blenderin oma juttu, niin tämä Cycles kannattaa ottaa tässä heti alkuun käyttöön. Ja se myös vaikuttaa sitten siihen, että minkälaisia työkaluja ja nappuloita meillä on käytössä tässä Blenderissä. Eli vaihdetaan tähän Cycles. Sitten, jotta meillä olisi jotakin muokattavaa täällä, niin meidän pitää lisätä tänne nyt sitten joku kappale, josta me voitaisiin sitä tölkkiä lähteä tekemään. Ja tölkkihän on käytännössä lieriön muotoinen kappale, semmoinen pyöreä, eli ympyrälieriö, kuten matikasta varmasti muistaa kaikki innokkaat oppilaat, niin me voidaan sellainen ympyrälieriö lisätä täältä Add-valikosta, eli täällä vasemmalla alhaalla valitaan Mesh ja sitten Cylinder. Eli tämä ei ole suomeksi cylinderi, vaan se on nyt ympyrälieriö. Ja tässä meidän ympyrälieriöstäkin tulee nyt sitten oletuksena semmoinen 1x1x1 kokoinen, eli se on yhden yksikön leveä, yhden yksikön pitkä ja yhden yksikön korkea. Tästä kuvakulmasta ehkä ei näytä siltä, mutta joka suuntaan on yhtä pitkä kautta leveä. Ensimmäisenä niin meidän limpparitölkit, niin jos me vaikka netistä käydään vilkaisemassa tähän väliin. Ja nyt
tuli joku väärä hakusana, mutta ei se mitään. Voidaan täältä nyt katsoa, niin tässä nyt on tämmöisiä sivusta päin kuvattuja tölkkejä, niin näähän nyt ei ole ihan silleen yhtä pitkiä kuin mitä ne on leveitä, vaikka kyllä ne on aika silleen selkeistetty. Tämäkin tölkki esimerkiksi on tässä tuplasti korkeampi kuin mitä se on leveyssuunnassa. Niin muutetaan tätä meidän tölkkiä tässä nyt aluksi myös silleen, että se on vähän korkeampi. Ja se muuttaminen onnistuu täältä sivussa olevasta valikosta, jossa lukee Object. Eli täältä me pystytään muuttamaan sitä, että missä se sijaitsee, missä asennossa se on ja kuinka iso se on. Ja täällä on nämä niin X:lle, Ylle ja Z:lle, jotka on 3 eri suuntaa täällä koordinaatistossa, niin on omat arvonsa. Ja kun me puhutaan kolmiulotteisesta koordinaatistosta, niin Z:n arvo on se, mikä vaikuttaa tähän korkeuteen. Eli jos me vaihdetaan yhden tilalle 2, me saadaan tämmöinen tuplasti korkeampi tölkki. Okei. Eli nyt meillä on suunnilleen oikean kokoinen tölkki, mutta se ehkä ei näytä vielä ihan tölkiltä, niin ensimmäinen asia, mitä tässä voisi tehdä ennen kuin ruvetaan muokkaamaan sen kummemmin tämän muotoa, on valita tästä valikosta, mikä täällä heti vasemmalla on auki, niin tämmöinen kuin Smooth Shading. Eli nythän tässä näkyy tämmöisiä ikään kuin suikaleita jo valmiina, ja se ei ole kauhean aidon näköinen, että jos se meidän tölkki ikään kuin rakentuisi tämmöistä suikaleesta, niin jos laittaa tuon Smoothin päälle, niin nyt se näyttää heti jo paljon niin kuin aidommalta. Siinä mielessä nämä tämmöiset terävät reunat tästä on pyöristetty. Okei. No sitten tölkki ei ole ihan vaan suoraan tämmöinen ympyrälierien muotoinen, vaan kuten me näistä kuvistakin nähdään, niin se vähän kapenee tänne ylös ja sitten siinä on tommonen erivärinen reunus on tuolla ja siellä tölkin päälläkin on vielä jotain tuommoista röpyliäistä kuviota, niin se ei ole nyt ihan suoraan vaan tämmöinen, vaan meidän pitäisi pikkasen muuttaa tätä meidän ympyrälierien muotoa. Jotta me voidaan muokata tätä jollakin tavalla, niin täältä meidän pitää valita Object Moden tilalle Edit Mode. Se onnistuu myös sillä, että me painetaan tätä tabulaattoria, eli tämä Caps Lockin yläpuolella oleva näppäin. Niin nyt tässä pystyy sitten hiiren oikeata näppäintä painamalla siirtämään vaikka tämmöisiä yksittäisiä pisteitä täältä. Haluttaisiin tehdä tämmöinen kummallisella tavalla taipunut tölkin reuna, niin me voitaisiin sitä vaikka siirtää tuommoista yksittäistä pistettä. Mutta me ei haluta ehkä tehdä niin painetaan Ctrl-Z, joka kuten kaikissa muissakin ohjelmissa, niin se peruu meidän edellisen muutoksen. Mutta se mitä me voitaisiin lisätä tänne, niin täällä ylhäällä kun on tämä rengas, joka vaikuttaa nyt siihen, että kuinka korkea tämä meidän tölkki on, niin me voidaan lisätä tämmöisiä renkaita tänne lisää, jolloin me pystytään ikään kuin paremmin säätämään sitten jotakin yksityiskohtia tästä tölkistä. Eli näppäinyhdistelmä, jolla me voidaan lisätä tänne nyt tämmöisiä renkaita, on Ctrl ja R. Ja tässä nyt voi sitten valita, että tuleeko ne tälleen pystysuunnassa sinne vai vaakasuunnassa. Ja jos me vaan siirretään hiiri tähän nyt vaakasuuntaan, niin nähdään, että tähän keskellä olisi nyt tulossa yksi tämmöinen renkula lisää, mutta jos me painetaan hiiren rullasta ylös tai alaspäin, niin me voidaan lisätä näiden rinkuloiden määrää. Tehdäänpä vaikka nyt tälleen 4 kappaletta näitä rinkuloita. Ja asetetaan nyt aluksi vaan johonkin, sillä ei ole vielä väliä. Eli nyt meillä olisi vähän enemmän pelivaraa, että me pystytään nyt paljon tarkemmin hienosäätämään sitten tätä meidän tölkkiä, että meillä ei ole vaan tämmöisen yhden renkaan varassa tämä koko tölkin rakenne. Ja tässä välissä semmoinen huomio, että kun me halutaan jotakin siirtää täällä tai valita näitä tämmöisiä yksittäisiä pisteitä, niin siihen tosiaan hiiren oikeata näppäintä käytetään. Eli ei se näppäin, mitä yleensä kaikissa ohjelmissa käytetään valitsemaan asioita. Ja jos me halutaan valita useampi tämmöinen, esimerkiksi tämä koko rengas, mikä tässä toiseksi ylimpänä on, jos me halutaan se koko rengas valita, niin pitää Alt-näppäintä pohjassa ja sen jälkeen painaa 2 tämmöisen pisteen välistä. Ja nyt se valitsee tämän koko renkaan ja me voitaisiin sitten esimerkiksi siirtää tätä kokonaista rengasta, jos me halutaan vähän tämmöinen mutkalla oleva tölkki, joka voisi vastata todellisuutta silloin, jos tämä tölkki on vaikka
vähän se rytätty tai heitetty maahan, niin se saattaisi olla tälleen mutkalla. Mutta ei tehdä nyt sitä kuitenkaan tässä välissä. Eli Alttia kun painetaan, niin voidaan valita sitten tämmöisiä useampia niin kuin osia tästä kuvasta kerralla. Okei. No, se mitä meidän nyt pitäisi tehdä näille renkaille on se, että valitaan Alt-pohjassa ja hiiren oikealla näppäimellä tämä toiseksi ylirengas. Siirretään se tästä sinisestä nuolesta tänne lähestulkoon ylös. Ja tehdään sama myös tälle toiseksi ylimmälle tai kolmanneksi ylimmälle täällä. Eli siirretään se tänne ylemmäksi. Ja nyt sitten me voidaan zoomata hiirellä ja painetaan shiftiä pohjassa ja hiiren rullaan, niin me pystytään siirtymään ylemmäksi. Tässä näkymässä, niin nähdään vähän paremmin mitä ollaan tekemässä. Ja tosiaan se mitä ollaan nyt tähän tekemässä, tähän yläosaan tölkkiä, niin siirrytäänpäs vielä tätä pikkasen alemmas, tätä ylintä tai toiseksi ylintä renkasta. Eli yritetään tehdä tästä yläosasta nyt jotenkin vähän aidomman näköinen. Ja se, että miten se onnistuisi, niin jos me kavennetaan näitä kahta ylempää rengasta, niin me saadaan silloin se näyttämään vähän niin kuin täältä, mitä tässä kuvassa. Et se kapenee ja sitten siinä on vielä joku tommonen ylimääräinen pieni rengas siinä päällä. Eli tehdään aluksi niin, että valitaan tämä ylirengas, eli Alt-pohjassa ja hiiren oikeata näppäintä. Nyt meillä on valittuna tämä kansi tästä. Ja jos me sitten painetaan S-kirjainta näppäimistöstä, niin me saadaan tämmöinen työkalu, jolla me voidaan sitten suurentaa tai pienentää tätä. Tehdäänpä siitä nyt tälleen vähän sen pienempi, jolloin se näyttää vähän siltä kun se ikään kuin kapenisi tonne ylöspäin. Ja tehdään sama juttu myös tälle seuraavalle renkaalle, eli Alt-pohjassa hiiren näppäin. Ja sitten painetaan S-kirjainta. Ja pienennetään myös tätä pikkasen. Tehdään sitten sen jälkeen tälle päällimmäiselle renkaalle sitä, että Alt-pohjassa hiiren oikeata näppäintä valitaan se ja siirretään sitä pikkasen alaspäin. Noin. Eli nyt me ollaan saatu tähän tölkin päälle tämmönen jonkunlainen reuna. Se ei nyt välttämättä näytä vielä ihan aidolta, mutta se on jo parempi kuin se, että se olisi pelkästään semmoinen ihan tavallinen ympyrälieriä. Sitten taas Shift-pohjassa hiiren keskimmäinen näppäin eli rullapohjaan, niin me voidaan siirtyä alaspäin. Ja vähän samanlainen juttu meidän pitäisi tehdä nyt sitten tälle alaosalle tätä tölkkiä. Eli siirretään nämä tänne, hupsista meni vähän liikaa. Eli nämä tänne alas, valitaan tämä kaikkein alirengas. S-kirjainta, pienennetään sitä. Ja itse asiassa, tehdään se nyt samalla tavalla kuin tuo yläjuttukin. Eli pienennetään näitä kahta alinta. Se kaikkein alin nostetaan pikkasen ylöspäin, eli se jää tonne ikään kuin piiloon. Ja nyt meillä on sen jälkeen tölkin pohja myös sellainen, joka näyttää vähän joltakin. Okei. Nyt ulkomuodoltaan on jo suunnilleen tölkin näköinen. Me voidaan katsoa, että miltä tämä näyttää oikeassa elämässä. Palataan täältä editointimoodista tähän object-moodiin. Ja tästä nyt tämä ohjelma nyt, kun me ollaan laitettu täältä tämä smooth shading, niin se vähän ehkä liikaakin pyöristää nyt tätä tölkin kantta tässä, että se ei nyt näytä ihan kauhean järkevältä. Samoin tätä pohjaa on ehkä pikkasen liikaa pyöristetty. Mutta me ei nyt tässä vaiheessa välitetä siitä, että tehdään nyt vaan jonkunlainen tölkki. Okei. No mennäänpä sitten takaisin tähän editointimoodiin. Eli nyt meidän pitäisi seuraavaksi sitten saada tähän tölkkiin jonkunlaista väriä päälle, ettei tämä ole vaan tämmöinen harmaa purkki. Ja nyt tässä vaiheessa niin kannattaa testailla vähän sen näitä numeroita, mitä on täällä näppäimistön oikeassa reunassa, eli näitä numpad-numeroita. Nämä on nimittäin sellaisia, joista me voidaan vaihtaa vähän, että mistä suunnasta tätä meidän tölkkiä katsotaan. Ja erityisesti tämä vitosnumero on sellainen, josta me voidaan vaihdella, että katsotaanko me ikään kuin suoraan ylhäältä päin tai suoraan sivulta päin tätä, vai katsotaanko vähän tämmöisestä vinosta kulmasta. Ja aika usein on hyödyllistä se, että me katsotaan ihan suoraan ylhäältä päin tai ihan suoraan sivulta päin tätä. Niin jos täällä ylhäällä lukee ortho, se tarkoittaa sitä, että me ollaan painettu kerran tätä numpad vitosta. Ja sen jälkeen me pystytään
pystytään tosiaan näkemään ihan suoraan sivusta päin tämä. Ja jos siellä taas lukee perspektiivi, niin silloin me katsotaan sitä tämmöistä binosta kulmasta. Mutta että Numpad 5 kun painetaan ja sitten joku mikä tahansa muu numero tuolta Numpadista, niin saadaan jostakin suunnasta ihan suoraan sivusta tai päältä katsottua tätä. Okei. No sitten seuraava asia, niin meidän pitäisi nyt sitten miettiä, että miten me tämä tölkin pinta maalattaisiin. Ja mä olen täältä nyt itse tehnyt semmoisen ihan oman etiketin tälle tölkille. Mä olen tallentanut sen tämmöisen Blender demo kanssa ja katsotaan miltä tämä etiketti näyttäisi. Eli tässä on tämä vihreä osa, jossa on jotakin kuvioita ja tekstejä, niin tämä on ikään kuin se, mikä tulee siihen tölkin kylkeen. Ja sen lisäksi mulla on täällä alhaalla myös sitten ihan tämmöiset valokuvat tai osittain kuvanmuokkausta käyttäen niin piirretty tölkin kansiosa ja sitten tölkin pohja. Ja nämä voi tosiaan kaikki olla samassa kuvassa ja ei ole kauheasti väliä, että missä nämä täällä sijaitsee. Mutta me käytetään nyt tätä yhtä kuvaa, jossa on nämä kaikki tölkin reunat, niin me käytetään sitä nyt siihen, että me saadaan maalattua se meidän tölkki. Okei, katsotaanpa sitten, miten me saadaan se tuonne Blenderiin. Eli nyt sitten meidän pitäisi avata tähän yksi uusi ikkuna, jotta me nähtäisiin tämä tölkki ja sitten se tölkin tekstuuri, eli tuo ikään kuin maali, mitä siihen pinnalle laitetaan, niin samaan aikaan. Ja uusi ikkuna aukeaa, kun täällä on tämmöinen pieni kolmio täällä ylhäällä, niin jos me painetaan siitä. Ja me saatiin nyt oletuksena tämä sama ikkuna tähän, mikä meillä oli jo auki. Me ei tarvita sellaista samaa ikkunaa, mutta täältä oikealta me voidaan valita, että se mitä tässä ikkunassa näytetään, niin on jotain muuta. Ja nyt meidän pitää tästä valikosta valita tämä UV kautta Image Editor. Ja tämä on nyt sellainen paikka sitten, jossa me voidaan ensinnäkin ladata tänne joku kuva ja sitten säätää, että mikä osa tästä tölkistä käyttää mitäkin osaa sitä kuvasta. Eli katsotaanpa sitten, ladataanpa se meidän tölkkikuva nyt tänne. Eli painetaan tuosta Open Image. Ja minä itse tallensin sen työpöydälle, eli Desktop ja Blender Demo. Täällä on tämmöinen kuva. Ja nyt jos zoomataan hiirenrullalla vähän ulos, niin me nähdään se koko kuva tässä. Eli tässä on nyt osia siitä kuvasta. Ja meidän pitäisi nyt tosiaan saada tämä ylempi osa tähän tölkin kylkeen ja sitten nämä alemmat jutut täältä niin pitäisi saada tuohon kanteen ja pohjaan. Okei, katsotaan sitten miten se onnistuu. Eli me voidaan valita tämä tölkin kylki siten, että hiiren oikealta näppäintä Alt-pohjassa klikkaamalla me saadaan valittua tämä ylempi rengas. Sen jälkeen pidetään sekä Shiftiä että Altia pohjassa ja painetaan tätä alinta. Ja se, että jos me pidetään Shiftiä pohjassa, niin se muistaa myös sen meidän edellisen valinnan ja Altti pohjassa, niin se valitsee myös tämän alemman renkaan ja kaikki sitä välistä. Ja tämän seurauksena meillä on nyt sitten valittuna tämä koko tölkki tästä sivusta päin katsottuna. Ja se, että mitä meidän pitää tälle tehdä, niin meidän pitää nyt ikään kuin levittää tasoon tämä tölkki. Niin vähän sama asia, jos ajattelet, että tämä olisi vessapaperi, niin tämä olisi niin kuin se yksi kierros sitä vessapaperirullasta, mikä me levitettäisiin auki, ja siihen me nyt sitten piirretään tämä tekstuuri tästä vierestä. Ja se tapahtuu sillä, että me valitaan tämän tölkin valikosta täältä vasemmalta tämmöinen kohta kuin Shading kautta UVs. Ja Unwrap tarkoittaa nyt sitä, että me puretaan tämä rullalle paketoitu sylinteri eli liirio. Täällä on olemassa tällainen vaihtoehto kuin Cylinder Projection, eli tämä ohjelma tietää nyt automaattisesti, että tämä on tämmöinen lieriön muotoinen ja se osaa nyt sitten avata tämän niin kuin lieriö avataan. Ja jos me painetaan tuosta, huomataan, että nyt tänne oikeanpuoleisen kuvaan niin tuli tämä tölkin kylki ikään kuin avattua kokonaisena. Ja me voidaan tässä vaiheessa tehdä niin, että tämän Edit Modin vieressä, kun on tämmöinen valkoinen pallura, me voidaan painaa tuosta, että näytä tämä tekstuuri, mitä me ollaan nyt piirtämässä siihen. Ja tällä hetkellä vielä ei näytä siltä, että mitään olisi tapahtunut, mutta korjataan se ihan kohta tässä. Eli toistaiseksi vielä meidän ohjelma ei tiedä, että
tämä kuva tästä pitäisi laittaa just tähän tölkin kylkeen, eli meidän pitää nyt sanoa tälle Blenderille, että tämä tölkki käyttää nyt tätä tekstuuria. Ja näytetäänpäs nyt sitten, että mistä se tapahtuu. Ja ehkä yksinkertaisin tapa tehdä se on se, että suurennetaan ensinnäkin tätä ikkunaa, mikä on tässä välissä. Ja valitaan sen jälkeen täältä ihan alhaalta vasemmalta tästä valikosta tämmöinen kohta kuin Node Editor. Tämä ei ole ihan pakollinen juttu tässä, mutta että, se on ihan suositeltavaa kuitenkin. Ja se, että miten me voidaan laittaa tämmöinen etiketti tuohon tölkin kylkeen, niin meidän pitää lisätä tähän tölkkiin ensin tämmöinen uusi materiaali. Eli jos me painetaan siitä, annetaan sille materiaalin nimeksi vaikka nyt vaan tölkki, niin huomataan, että tänne nyt ilmestyy tämmöiset kaksi laatikkoa ja niiden välillä on viiva. Se, että mitä tämä diffuse tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että me voitaisiin laittaa ihan vain joku tämmöinen vakioväri tälle meidän tölkille. Ja sen jälkeen sitten se vaikkapa tässä object modessa ei toiminutkaan vielä. No, tässä kohtaa mulla aina välillä itselläkin menee sekaisin, että miksi jotain ei tapahdu ja miksi jotain tapahtuu. Mutta ei se mitään, ehkä me saadaan tämä kohta korjattua. No, joka tapauksessa mitä meidän oli tarkoitus tehdä tässä vaiheessa on se, että meidän pitäisi tänne editoriin lisätä nyt sitten tämä tämmöinen tekstuurijuttu. Ja se onnistuu, kun me valitaan täältä Add Texture ja Image Texture. Eli silloin tänne tulee tämmöinen uusi laatikko. Me voidaan tähän valita nyt se sama kuva, mikä meillä tuossa oli jo auki, tai sitten se pitäisi oikeastaan löytyä täältä, koska me ollaan kertaalleen se avattu tässä. Eli ei tarvitse käyttää tätä Openia, vaan löytyy täältä jo valmiiksi sellainen, ja nyt se näkyykin jo tuossa sitten. Eli näitä voi yhdistellä tosiaan sitten tämä Image Texture ja Diffuse PSDF. Niin nämä keltaiset pallurat ja vihreät pallurat voisi täältä yhdistää toisensa, niin silloin me saadaan ikään kuin yhdistettyä se, että tämä tekstuuri pitäisi maalata tähän tölkin kylkeen. Okei, no katsotaanpas nyt sitten. Eli nyt tässä huomataan, että tämä ei nyt mennyt ihan putkeen tämä tölkin kylki, että tähän tuli ikään kuin 2 kertaan tämä etikettiosa. Ja se johtuu siitä, että tämä meidän tölkin kylki on nyt tässä meidän kuvaeditorissa ihan liian iso verrattuna tähän etikettiin. Ja meidän olisi tarkoitus tehdä niin, että tämä tölkin kylki olisi justiinsa tämän etiketin kokoinen, jolloin se sitten näyttäisi järkevältä tässä. Ja me voidaan nyt sitten tehdä se ensinnäkin sillä tavalla, että nyt kun me ollaan täällä kuvaeditorissa, niin jos painetaan G-kirjainta, niin se siirtää silloin tätä meidän etikettiä johonkin päin. Ja siirretään sen alustavasti sillä tavalla, että me laitettaisiin ihan tuohon vasempaan alareunaan, eli tuohon. Sen jälkeen itse asiassa voitaisiin tehdä niin, että käydään klikkaamassa hiirellä tuosta kohtaa, jolloin tähän jää tämmöinen tähtäin. Se, että miksi meidän pitää tuommoinen tähtäin laittaa siihen, niin me voidaan nyt tästä valikosta säätää, että siellä missä on tuo 2D-kursori, eli tuo tähtäin, niin me lukitaan ikään kuin tämä laatikko nyt siihen, että jos me muutetaan tämän tölkin reunan kokoa tai siirretään sitä, niin se vasen alareuna kuitenkin nyt pysyy tuolla. Okei, no nyt meillä on vielä ihan liian iso tämä tölkin reuna verrattuna tuohon etikettiin. Ja nyt sitten jos me painetaan S-kirjainta ja sen jälkeen Y:tä, eli S ja Y, niin me pystytään sitten Y-akselin suunnassa muuttamaan tämän meidän laatikon kokoa täällä. Ja ideana olisi sitten tehdä niin, että me saadaan se muutettua just tasan tämän meidän etiketin kokoiseksi. Noin. Eli ideana on se, että tämä laatikon tai tölkin kylki on saatu justiinsa tämän etiketin kokoiseksi. Noin. Ja se oli näköjään tästä reunasta, se oli jo valmiiksi just oikeassa kohdassa. Eli siinä ei ole mitään
Okei, eli nyt meidän tölkki näyttäisi, jos katsotaan Object Modissa sitä, se näyttää jo vähän joltakin. Mutta nyt tässä on vaan se ongelma, että se on nyt maalannut vihreällä värillä tämän. Mä itse asiassa tulin laittaneeksi tähän aikaisemmin tästä sen vihreän värin tälle tölkille, niin se on nyt maalannut sen osan tölkistä vihreäksi, mitä me ei nyt peitetty tällä meidän maalilla tai etiketillä. Ja sen takia, että on tuolta katosta ja täältä pohjasta vihreä. Mutta meidän pitäisi nyt myös tuolle katolle ja pohjalle saada nämä tämmöiset ihan tölkin omaiset kuviot tänne. Ja se, että mitenkäs me nyt se sitten saataisiin, niin me voidaan palata taas tähän editointimoodiin. Jos me painetaan A-kirjainta, niin silloin se purkaa kaikki, mitä me ollaan valittu, tai jos painetaan toisen kerran, niin silloin se valitsisi ihan kaiken. Eli tehdäänpäs nyt sitten niin, että painetaan ensin tätä numpad 5. Itse asiassa se oli jo painettu, joo, mutta sitten me painetaan jotain muita numeroita, kunnes me löydetään semmoinen näkymä, jossa me katsotaan suoraan ylhäältä päin tässä. Eli nyt sitten meidän pitäisi seuraavaksi valita nämä 3 rengasta tässä ja värittää sitten tämä osa, koko tämä katto-osa tästä tölkistä niin kuin tällä tölkin kansivärillä. Ja se onnistuu samalla tavalla kuin miten viimeksi, eli me voidaan Alt ja Shift pohjassa painaa näitä 3 eri rengasta, jolloin me tullaan valinneeksi nämä kaikki. Ja tässä tapauksessa, koska se oli se helpoin keino, niin en nyt sekoita teidän päitä ja näytä mitään muuta, vaan valitaan nyt ihan vaan nämä tästä. Ja meidän pitäisi nyt myös tämä kansi purkaa samalla tavalla kuin me ikään kuin avattiin tämä tölkin kylki tähän tai se vaippa avattiin tähän. Ja meidän pitäisi nyt myös tämä kansi purkaa tästä. Mutta me halutaan, että se kansi pysyy just tämmöisenä pyöreän muotoisena, niin me painetaan täältä Unwrap-kohdasta tämmöistä kuin Project from View. Eli nyt se tekee justiinsa tämmöisen ympyrän muotoisen alueen tuosta kannesta. Ja nyt tämä meidän ympyrä on ihan väärässä paikassa. Me ei haluta mitään etikettiä siihen kanteen, vaan me haluttaisiin justiinsa tuo kohta siitä. Ja nyt tämä meidän tölkin kansi on vähän liian iso verrattuna tähän meidän kuvaan täällä. Eli meidän pitäisi nyt sitten käyttää S-kirjainta ja pienentää tätä nyt sopivan kokoiseksi ensin. Ja sen jälkeen G-kirjaimella siirtää se oikeaan kohtaan. Ja katsotaanpa sitten. Se on vielä pikkasen liian iso. Painetaan S, joka pienentää, ja G, jolla me siirretään. S pienennetään ja G siirretään. Tehdään vielä pari kertaa se. Ja nyt aika lailla näyttäisi olevan sopivan kokoinen tämä meidän tölkin kansi verrattuna tähän kuvaan. Ja nyt meillä on se tölkin kansi asetettu sinne justiinsa sopivasti ja voidaan taas käydä vilkaisemassa, että miltä se näyttäisi. Eli nyt se näyttää itse asiassa vähän hassulta tämän kannen osalta johtuen siitä, että nyt myös tämä niin kuin vino-osa tässä, niin me tultiin värittäneeksi se täällä meidän kannella. Ja se ei nyt ehkä ollut kuitenkaan se, mitä tässä haettiin, vaan ehkä meidän kuitenkin pitäisi tehdä niin, että tämä on pikkasen isompi tämä meidän tölkki kuin mitä tämä tölkin kansiosa tässä. Ihan vain johtuen siitä, että me ei nyt haluta tätä pientä reunaa tässä myös värittää tällä peltikansin värillä. Eli jätetään se vaikka nyt tuommoiseksi mustaksi, mikä se oli oletuksena siellä pohjalla. Eli nyt se ehkä näyttää pikkasen järkevämmältä. Okei, sitten vielä viimeisenä meidän pitäisi tehdä tälle pohjalle sama. Eli jos me painetaan numpad 9, niin se näköjään sillä menee tänne pohjalle. Ja me voidaan sitten taas täältä Edit-moodista. Se itse asiassa ei ole ihan kohti suorassa. Katsotaanpas. Saadaanko me sen jollain näppäimellä käännettyä just oikeinpäin. Mikä on se oikea taikanäppäin? No, oli miten oli. Käännetään se nyt sitten ihan tälleen manuaalisesti. Eli meidän pitäisi nyt sitten valita nämä Alt-pohjassa ja Shift-pohjassa valita nämä pohjan 3 rengasta. Tehdä sille taas tämä sama juttu, eli Unwrap ja Project from View.
Eli tehdään tämmöinen pyöreän muotoinen pohja tälle tölkille. Ja se tuli nyt taas jonnekin ihan väärään paikkaan. Me ei haluta etikettiä sinne, eikä me haluta noin isoa siitä, vaan me halutaan siitä pienempi. Me halutaan, että se on tuon pohjan kohdalla. Katsotaanpas vähän tarkemmin asiaa. Pikkasen voi olla isompi. Sitten nyt mä pienensin sitä. Ja nyt näyttäisi olevan aika lailla just sen kuvan muotoinen tämä meidän tölkin pohja. Okei, elikkä nythän meillä alkaa hommat olla kohta aika lailla valmista. Vilkaistaanpas nyt vielä. Joo, eli siellä on pohja. Siinä on etiketti, tekstistäkin suunnilleen saa jotain selvää. Ja sitten meillä on tölkissä kansi. Eli tässä olisi aika lailla nyt valmiina tämä meidän Mahti Magnus energiajuoma. Mutta me varmaan haluttaisiin katsoa vielä tätä ihan siinä lopullisessa muodossansa. Eli renderöidä tämä kuva. Ensinnäkin me voidaan sulkea näitä ikkunoita. Se on tehty yllättävän vaikeaksi tässä ohjelmassa. Täällä ei ole mitään rastia, mistä voisi vaan sulkea nyt tämmöisen ylimääräisen ikkunan, vaan se pitää sulkea siten, että me siirretään ikään kuin, missä se oli. Meidän pitäisi siirtää tämä vasemmanpuoleinen ikkuna tämän oikeanpuoleisen ikkunan päälle niin, että tähän ilmestyy tämä tämmöinen nuoli. Ja silloin se sulkee sen ikkunan. Älkää kysykö, miksi tämä on tehty näin vaikeaksi. Tämä voidaan pienentää tämä osa, niin me nähdään vähän paremmin tämä. Eli nyt se viimeinen, mitä tässä nyt vielä voi tehdä, niin me voidaan valita tämä valokuvakameran kuva, eli tämä, missä lukee render, ja sitten painetaan tuosta render. Sen jälkeen tämä tietokone nyt sitten mallintaa tämän meidän tölkin ja piirtää sen käyttäen sitä valaistusta, mikä meillä siellä nyt oli. Ja meidän lopputulos oli sitten tämän näköinen. Eli näyttää jotakuinkin järkevältä ja aidolta limpparitölkiltä. En ehkä ostaisi itse kaupasta kun jos satuitte lukemaan mitä tuolla etiketissä oli, mutta joka tapauksessa se on nyt tölkin näköinen ja me voidaan olla onnellisia tähän meidän lopputulokseen. Voidaan painaa F11 näppäintä, jolloin päästään poistosta ja tässä se nyt sitten oli tämä meidän hieno tölkki. Ja kannattaa tallentaa, ehkä olisi kannattanut tuossa välissäkin aina välillä tallentaa, mutta että täällä Blenderillä on tapana aina välillä kaatua, jos siinä yrittää tehdä liian monimutkaisia asioita, niin siinä saattaa muisti loppua tai jotain muuta tapahtua. Niin on hyvin suositeltavaa tallennella aina silloin tällöin tätä. Mutta tämä tutoriaali oli nyt tässä. Toivottavasti saitte jonkunlaisen käsityksen siitä, että miten tehdään kolmiulotteisia juttuja tietokoneella. Eli ei muuta kuin sitten kokeilemaan itse.